Lentopallokausi 2025-26 on edennyt pudotuspelivaiheeseen. Jännettä aina. AC Oulun osalta runkosarja päättyi 3. sijaan ja puolivälierät aloitettiin Kokkolan Tiikereitä vastaan. Tätä jaksoa nauhoittaessa käynnissä on jo välierät, mutta otetaan katsaus tuonne menneeseen ja käydään myös reissun päällä Kokkolassa. Tämä on Palloa lavaan, jakso 8, kaikkien aikojen kevät. Tervetuloa aurinkomatkoille, niin tarkistetaan lähtiöt. Eli kaikki vissiin on. No niin, let's mend. Kuukasjärven Eilikka ei ollut, se oli niin nuori vielä silloin. Niin, se tuli meille ykkössarjaan 13-vuotiaana vai mitä se on. Niin. Joo, piti vähän taistella, että muut uskoo meikä. Kyllä ne sitten loppuviimeen uskoo, että se on ihan hyvä poika. 13-vuotiaana tosiaan draftattiin meitä. Niin, nyt se alkaa olla melko vanha, kun se on 17. Joo. Tuntuu, että se on ollut aina mukana. Joo. Niin. Puolivälierät Tiikereitä vastaan starttasi AC Oulun 3-2 kotivoitolla. Tiukka peli, oltiin jo 2-1 häviöllä, mutta komea nousu. Ekassa kotiottelussa nähtiin heti playoff-karnevaaleja ja yleisö oli rajusti mukana kannustamassa kotijoukkuetta tiukassa paikassa. Toista ottelua varten hankittiinkin sitten AC Oulu Volleyn historian ensimmäinen fanibussi. Noin 40-henkinen fanilama pitikin huolen siitä, että Kokkolassa kannustettiin myös vierasjoukkuetta. No niin, tässä se sitten purkautuu tämä autosta. Kaikki tämä fani ulos. Kuka teidän TikTokia pitää? Me kaikki. Joku oli kommentoinut meidän joukkueen TikTokia. Eikä. Joo, meidän Junnan TikTokia oli kommentoinut 2 kommenttia. Joo, voi maksaa tähänkin. Tänään mulle tiskiin menee. No, sisään vaan. Mitä on tulosveikkaille? Sieltä tuli kaikenlaisia veikkaa. Kumpaakin Mikä joku palkinto? Vippilippuja ja kaulahuivia. Tänään toinen puolivälierä. Tiikerit vastaan AC Oulu Luli. Tuloksesta. Vähän sanoo mitenkään. Mitä hän sanoo? Katsotaan vielä, että oliko Helenius paraa. Minähän sanoin, että kun tulee ja sanoo meille, että minähän sanon. Niin. Vähän Tähän valmiitaisi ihan kukaan. Niin jo. Jätkät. Let's go. Yeah, I get straight to home, not in my home. Stressilla pitää lähteä. 947. Hyvä eli. Hieno peli. Mitenkään heti me lähdetään? Minä olen hieno poika. Puolivälierät pelattiin paras 3 systeemillä ja AC Oulu Volleyn historian ensimmäiset puolivälierät päättyivät 3-0 voittoon. Pudotuspelikevät on aina valmennukselle ja joukkueelle melko hektistä ja jännittävää aikaa. Jo ennen pudotuspelejä otin haastattelupöydälle meidän päävalmentajan Sami Kurttilan ja apuvalmentajan Kari Raatikaisen ja haastattelinpa myös konkare Jan Heleniusta. Playerithan on pelaajan hienonta aikaa, että nyt päästään esittämään niitä taitoja ja tietoja, mitä tässä on koko talvi harjoiteltu. Ja toivon mukaan luvassa on semmoista energistä, raikasta, hyvätasoista lentopalloa. Kyllä se pelin luonne muuttuu, kun pelataan ottelusarjaa, että siinä päästään pikkusen ehkä enemmän kiinni siihen vastustavan joukkueen pelaamiseen, mutta kyllä lentopalloa pelataan playoffia tai perussarjaa. No puhutaan vähän playerin keväästä. Minkälainen se on kokeneen pelimiehen silmiin? Mitä tarkoittaa playeri kevät? Kyllä sitä koko kauden vähän niin kuin pikkuhiljaa odottaa sitä, että playerit alkaa, siinä pitkin kautta alkaa. Ajatukset väkisinkin vähän menee jo sinne keväälle ja tässä vaiheessa kun on tuossa ihan ovella noi playerit, niin
kyllä se semmoinen fiilis ja niin kuin energiat on niin kuin tapissaan tässä kohtaa. Playerit edelleen sytyttää. Kyllä ne ehdottomasti on se semmoinen, se on vähän niin kuin kauden alku syksyllä, niin siihen tulee kova boosti, niin se on ikään kuin, niin kuin uuden kauden aloitus. Loppuun vielä, että mitä uskallatte luvata, että Ouluhallissa nähdään tänä keväänä? No tänä keväänä me nähdään. Osta lippu ja tuu paikalle, niin eikä sitä tarvitse sen ihmeempää luvata. Ainakin yksi kierros nähdään, toivon mukaan useampia. Joo, ja kyllä on se aina tapahtumaa yleisöllekin, että siinä pelataan kumminkin isoista asioista ja joskus tuntuu, että yleisölle playoff-peli on isompi juttu kuin joukkueelle. Joo, ja vielä niin siitä niin ottelutapahtumasta. Oulussahan on tehty valtavan hyvää työtä niin ottelutapahtumaa ja yleisö on niin mahtavasti löytänyt sinne paikalle. Ja se, että he tulevat nyt nauttimaan sitten tästä tuotteesta, mitä me ollaan niin tässä kauden aikana pyritty viilaamaan niin hyvään kuntoon kuin vaan voi, niin se, että se tuote, eli se joukkue olisi kunnossa. Juuri näin. Välierissä vasta asettu viime kauden mestari Akaa Volley. Runkosarjassa he oli meille ylitse pääsemätön este ja 4 kohtaamista päättyy 4 kertaa Akaan voittoon. Ensimmäinen ottelu pelattiin torstaina 9.4. ja se pelattiin Akaassa. Tiukasta paikasta huolimatta AC Oulu Volley otti ensimmäisen voiton Akaasta ja ottelusarja siirtyi Ouluun 1-0 johdossa. Oulussa pelattiin seuraavana lauantaina ja sunnuntaina tupla viikonloppu ja yleisö löysi paikan päälle varsin hyvin. Jo puolivälierissä nähtiin 1200 ja 1400 päiset yleisöt, mutta välierissä nähtiin 2 kertaa lähes täysi Ouluhalli ja keskiarvoltaan noin 1450 katsojaa. Ensimmäinen ottelu meni komeasti kotijoukkueelle, mutta toisessa Akaa näytti, että minkä takia he oli runkosarjan toisia. Sunnuntai-pelistä siis puhdas 3-0 voitto Akaaseen ja sarja 2-1. Oulun tuplaviikonlopun jälkeen vuorossa oli tuplapeli Akaassa ja toinen näistä peleistä on jo pelattu. Tätä tehdessä odotan tässä juuri muutaman tunnin päästä alkavaa 5. ja mahdollisesti ratkaisevaa välieräottelua. Eilistä pelistä tuli siis 3-1 ryöstö Ouluun ja näin ollen sarja on katkolla. Oululaisittain tilanne on siis varsin makoisa. Mikäli tänään tulee voitto, mennään finaaliin. Mikäli tulee tappio, päästään pelaamaan kotiyleisö eteen seuraavaksi. Ja näin, Oulussa pelataan siis kaikkien aikojen lentopallokevättä. Samaan aikaan pelataan itse asiassa myös kaikkien aikojen koripallokevättä, kun AC Oulu Basket pelaa noususta Korisliigaan. Finaalit käynnistyy tulevana lauantaina ja 3 voitolla varmistuisi paikka Korisliigaan. Samaan aikaan myös AC Oulun jalkapallokausi on käynnistynyt 2 voitolla Veikkausliigassa, joten AC Oulussa eletään todellista kaikkien aikojen kevättä. Kiitos, että olet mukana. Ollaan kuulolla, palataan seuraavan jakson parissa ja silloin käsitelläänkin jo kauden loppua. On se raju. Noniin, tää oli tässä. Lähdetään nukkumaan. Kamera kiinni.